Helsinki on kotikaupunki ja on se synnyinkaupunkikin. Helsinki on ihmisten asumista, työpaikkoja, puistoja, katuja, vapaa-ajan viettoa ja mahdollisuus tehdä työtä. Helsinki on kerta kaikkiaan upea kaupunki. Meidän on muistettava, että pohjimmiltaan hyvinvointi on tavoite, vaikka usein nykyisin tuntuu siltä, että talous on tavoite. Talous on kuitenkin keino hyvinvoinnin luomiseksi. Ja sitten siinä tulee mukaan vielä ympäristö, joka on toisaalta mahdollisuuksien antaja ja toisaalta mahdollisuuksien rajoittaja tai rajoittaja. Ja näistä kolmesta kokonaisuudesta syntyy YK:nkin asettama kestävän kehityksen kolmio, sosiaalinen, taloudellinen ja ekologinen kestävyys. Olemme täällä Paasitornin tornissa tai toiselta nimeltään Helsingin työväentalon tornissa. Se on yksi Suomen poliittisen toiminnan peruspaikkoja ja täältä on lisäksi kaunis näköala yli Helsingin. No niin, nyt kun olemme kiivenneet tänne ylemmäs, niin näköala paranee vielä. Tuolla näkyy Kruunuvuoren selkä ja siihenhän tulee Kruunuvuoren sillat, jotka yhdistävät itäisen Helsingin kantakaupungin. Ja täältä sitten komeasti näkyy Kallion kaupungin osa. Toiselta puolelta tornia saa tietysti näkymän Töölöön vastaavasti. Ja näkyy sitä hyvin se rautatieasema ja junatkin, joilla pääsee pois Helsingistä, jos pois haluaa.